7654321. Thank you.
Huomasin tiedon silloin, mutta sitten loppupaikat alkaa olla ihan niin kuin tiedon, että kahden sisällä, että kaikki on vielä mahdollista. Positiossa Suomen ensimmäisenä, Vallu toisena, Jesse kolmantena, Ilpo neljäntenä, Kynsi viidentenä, Harri kuudentena, Sämpönen seitsemäntenä ja Nervaati kahdeksantena. Jessellä 42, Ilpolla Kintsikillä Harmiulla 41 ja Sämpönen Kimpaati 40. Sinne Kimille ja Sämpönen tiukkaa, tiukkaa taistelua. Yeah.